mun nimi on Sara Rouvinen ja mä oon puheviestinnän ja esiintymistaidojen ja äänenkäytön valmentaja, puheviestinnän maisteri. Ja opiskellut myös vokologiaa eli äänen tutkimusta tuolla Tampereen yliopistossa. Ja nyt oon vuoden ajan tehnyt näitä esiintymistaidojen ja äänenkäytön valmennuksia. Yrityksen nimi on Sanabox Oy. Ja valmennan ihan yksityisasiakkaita ja sitten myös ryhmiä esiintymisjännityksessä ja annan äänenhuoltoon liittyviä vinkkejä myös. On paljonkin erilaisia keinoja, mitä kannattaa hyödyntää ennen esiintymistilannetta ja näissä valmennuksissa niin mä annan henkilökohtaista palautetta jokaisen esiintymisestä. Joka on jo sellainen asia, joka usein avaa monen silmät, että ei ole koskaan tullut ajatelleeksi, että asioita voi tehdä myös eri tavalla ja sitä omaa ilmaisurepertuaaria voi myös laajentaa. Ja ei tosiaan tarvitse olla näyttelijä tai esiintyvä taiteilija tehdäkseen sitä, että kaikki ihmiset pystyy kehittämään omaa karismaa ja esiintymiskykyään. Ja sitten tietysti taas esiintymisjännityksen puolella, niin siihen mulla on vinkkejä, erilaisia asioita, esimerkiksi mielikuvaharjoitteita, mitä kannattaa hyödyntää, ja sitten ihan hengitykseen liittyviä harjoituksia, syvähengitystä, äänenhuoltovinkkejä, jotka toimii samalla siinä äänen lämmittelyssä, mutta myös siinä esiintymisjännityksen hallinnassa. Ja mä usein sanon, että esiintymisjännitys on sellainen viretila, joka kuitenkin kaikilla ihmisillä on, kaikki jännittää. Ihan ammattinäyttelijät ja ammattiesiintyjätkin usein jännittää esiintymistä, että se kannattaa hyväksyä. Se on vireystila, mutta toisaalta se kannattaa myös kääntää voimavaraksi. Ja siihen mulla on sitten apuja ja neuvoja ja mä haluan, että kaikki pystyis kehittämään niitä taitoja, myös ne, jotka jännittää tosi paljon esiintymistä.